case ikkunanpesuaine. Seuraava case on esimerkki sekoitekokeesta eli mixture-kokeesta. Kokeessa sekoitetaan kotitekoista ikkunanpesuainetta, johon käytetään astianpesuainetta ja siihen astianpesuaineeseen lorausetikkaa. Tällä reseptillä pitäisi tulla kirkkaat ikkunat. Samalla kun me laitetaan siihen etikkaa, niin ikkunapesuaineesta tulee liian hapanta ja sen pH nostamiseksi voi käyttää esimerkiksi emäksistä mäntynestesaippua, ja näillä kolmella aineella, etikalla, astianpesuaineella ja nestesaippualla säädetään tai haetaan resepti, jolla säädetään sitten pH lähelle 8. Sen lisäksi tämän sekoitteen pitäisi olla halvempaa kuin ostetun ikkunanpesuaineen ja näin me saadaan 2 aineen optimointi. 3 tekijää plus vesi plus 2 ulostulotekijää ja siitä muodostuu optimointi. Välineinä meillä on pH-liuskoja, mittoja ja sen lisäksi mukeja, joihin nämä sekoitteet tehdään ja mitataan. Seuraavaksi luodaan koe Minitab 17. Avataan Minitab 17. Minitabissa on erittäin hyvä koesuunnitteluosio ja analysointiosio. Valikosta valitaan Stat, DOE, koe. Siellä on 4 erilaista koesuunnitelmaosiota. Factorial, Mixture, koe, vastepintakoe ja Takutsuko. Otetaan nyt Mixture, koe, Create, Mixture Design ja sieltä Simplex Centroid. 3 tekijää. Tekijöitä voi olla toki enemmän, mutta 3 tekijää. Sen jälkeen voidaan katsoa, kuinka monta koepistettä tarvitaan. Tässä tapauksessa 3 tekijää. Ja se on lattice 3, eli 10 koepistettä. Eli yhteensä 20 tulee kaiken kaikkiansa. Sen jälkeen mennään koesuunnitelmaan. Annetaan olla nämä asetukset entisellään vakiona. Ja katsotaan komponentteja. Ja komponentteihin kirjoitetaan sitten, luodaan sitten se koe varsinaisesti 5 millilitralle, jolloin single total, eli 1 koepiste sisältää 5, ja tuonne A, B ja C kohdalle kirjoitetaan sitten nämä muuttujat. Nyt komponentteihin on kirjoitettu astianpesu, mänty ja etikka, ja ylä- ja alatasot 0 ja 5 millilitraa. Sen lisäksi laitetaan sinne prosessimuuttuja, joka on laimennus, eli vesi. Ja vesi on kirjoitettu nyt sitten, ja siellä on 5 ja 10 millilitraa. Nyt koesuunnittelu on tehtynä parametrien osalta valmiiksi. Sen jälkeen ei muuta kuin OK. Ja Minitab luo nyt sitten varsinaisen koesuunnitelman, näin. Ja sarakkeeseen C9 kirjoitetaan pH, johon tulee mitattu pH, kun on tehty tämä seos ja mitattu. Ja sitten sinne tulee kustannus per litra, johon voidaan laskea sitten kustannukset. Seuraavaksi aletaan tekemään seoksia, eli 20 seosta, ja niistä mitataan sitten pH, ja laskennalla me saamme sitten kustannustiedoista, näistä materiaalikustannustiedoista ja koekustannustiedoista me saamme sitten tänne varsinaisesti laskettua kustannuksen. Ja tämän jälkeen ei muuta kuin optimoidaan koe. Luodaan matemaattinen yhtälö y on fx. Seuraavaksi aletaan tekemään sekoitteita. Ensimmäinen mukki, johon sitten tulee 1,33 millilitraa etikkaa. Tässä on millilitran mitta
joten laitetaan sinne noin 1 millilitraa etikkaa. Sen jälkeen laitetaan astiapesuainetta. Siitä se suunnilleen on, näin. Ja sen lisäksi mäntyneste saippua. Mitä tietysti voisi välissä pestä. Noin, siellä on suunnilleen, nyt on ainesosat. Sen lisäksi siihen tarvittiin vielä 5 millilitraa vettä tähän ensimmäiseen. Ja siinä suunnilleen huudataan vielä tämä noin, vähän pikkasen vielä lisää. Noin. Eli nyt siellä on ensimmäinen satsi tehtynä ja tämän verranhan me tarvitaan siihen pH:n mittaamiseen. Ja nyt sitten tehdään 20 muuta tai 19 muuta mukillista ja mitataan niistä sitten pH. Nyt kaikki liuokset ovat tehty ja sen jälkeen aletaan mittaamaan. Kastetaan pH-liuskaa nesteeseen vähän aikaa sinne ja sen jälkeen sitten verrataan sitä pH-liuskaa taulukkoon. Ja tästä me nähdään, että tuon ensimmäisen seoksen, jossa on yhtä paljon sekä astianpesuainetta, mäntysuopaa kuin etikkaa, niin pH:ksi tulee noin 4. Ja tämä 4 kirjoitetaan nyt sitten taulukkoon tähän kohtaan. Ja samalla lailla kaikille muille tehdään arvio ja saadaan pH-luvut. Nyt mittaukset on suoritettu. pH-luvut liuskoista on tässä sarakkeessa. Sen lisäksi sinne on laskettu sitten kustannusfunktio, joka nyt saadaan materiaalikustannusten mukaan, kun tiedetään paljon maksaa astianpesuaine, mäntysuopa, etikka ja mukikustannukset ja liuskakustannukset. Ne on luotu sinne kalkulaattorilla näin. Ja sen jälkeen sieltä kustannukset, niin täältä me nähdään yhtälö, jonka perusteella sinne tulee sitten kustannukset per litra. Ja tavallinen ikkunapesuaine maksaa lähes 3 euroa litra ja nähdään nyt, että meidän sekoittemme litrahinnaltaan on ilman vettä, ne on tuossa alle 2 euron. Seuraavaksi analysoidaan tuloksia. Ja lähdetään tekemään, käytetään minitappia siellä, eli stat, doe, mixture ja tämän jälkeen sitten analyze mixture design, näin. Ja me pystymme analysoimaan samanaikaisesti sekä pH että kustannukset ja käytetään tässä perusanalyysiä. Sen lisäksi minitapissa on automaattianalyysi, joka täällä on stepwise ja tehdään stepwise analyysi, painetaan OK ja näin minitappi suoritti analyysin. Nyt siellä on valmiina matemaattinen malli. Me emme mene tähän matemaattiseen malliin sen tarkemmin. Seuraavaksi voidaan optimoida. Ja minitapissa on optimointi, stat, doe, mixture, response optimizer. Ja nyt siellä on molemmat tekijät sekä pH että kustannus. Ja optimoidaan ne samanaikaisesti, haetaan niille asetusarvot. Ja se me tapahtuu setup. Ja siellä laitetaan pHlle se tavoitteeksi 8. Alarajaksi 7,5, ylärajaksi 8,5 ja kustannuksina niin pyritään tuonne halvempiin kustannuksiin. Nyt siellä on vähän liian korkeat, laitetaan vaikka sinne kustannuksiksi 1,2 euroa litralta ja pyritään minimoimaan ja vaikkapa 2 ja annetaan kuitenkin astianpesuaineille enemmän painoarvoa 10 ja myös tärkeyttä 10. Tämä ei välttämättä ole näin, mutta tehdään nyt
Sen jälkeen painetaan OK ja sen jälkeen OK. Ja nyt me saamme Minitab optimoinnin. Nyt me nähdään, että astianpesuainetta 1,6 ml, mäntysuopaa 2,8 ja etikkaa hivenen, niin silloin me saadaan likimain optimit, eli pH 7,9 ja kustannuksi 1,77. Tämän jälkeen, kun optimi on löydetty, eli täällä nämä punaiset arvot, niille voidaan sitten hakea luottamusvälirajat, jotka löytyvät edelleen Minitabista Stat DOE Mixture Analyze Mixture Design ja täältä Prediction, ja täältä Predictionin osalta tänne sijoittamalla arvot, niin me saadaan 95% luottamusrajat, jotka löytyvät sieltä materiaalista sitten. Seuraavaksi tulee sitten konfirmaatiokoe. Tehdään tämän kaltainen seos ja mitataan, tuleeko todellakin pH-ksi 7,9 tai 8 plus miinus luottamusväli. Ja kuten näette, niin näin myös aina tapahtuu. Nyt meillä on valmiina matemaattinen malli y on fx plus epsilon, joka on samalla sigma yhtälö, ja pystyimme optimoimaan kaikki. No nyt on vuorossa konfirmaatiokoe. Tässä on sekoite, joka oli optimin mukainen. Ei muuta kuin pH-liuska sekoitteeseen ja pieni odotus, ja 8 pitäisi löytyä. Ja kuten nähdään, se on juuri se 8, mikä oli tarkoituskin. Nyt meillä on matemaattinen malli, me pystymme kaikenlaisia pH-arvoja saamaan aikaiseksi sijoittamalla vaan pyytämällä Minitabin optimaiserin hakemaan se. Ja näin me ollaan saatu kokeellinen matemaattinen yhtälö tälle kotitekoiselle ikkunanpesuaineelle.